Moikka vaan kaikille ja tervetuloa mun videoblogiin. Tänä iltana me ollaan mun seurakunnan nuorten illassa ja täällä on aivan mahtava meininki. Tulkaa kattoo. Täällä on tosi paljon jengiä, niin kuin näkyy. Tossa onkin pari mun kaveria, moi! No jo ihan sika hyviä tyyppejä, kannattaa tutustua. Sitten täällä meillä on illan bändi. Ne on ihan sairaan hyviä muusikoita, tosi hyvä meininki. Yes. Mitäs vielä? Moi Aki, sä oot tänään puhumassa meille. Mitäs sä meinaat sanoa? Mä kerron siitä, kuinka mä tulin uskoon ja mitä kaikkea Jeesus on tehnyt mun elämässä. Tosi siisti kuulla. Mitäs nyt? Joku varmaan vaan pelleilee. Hei, laittakaa ne sähköt takas päälle. Varokaa, ase! Meille tämä oli vain fiktiota. Heille tämä on todellisuutta. Pommi-isku päätti sunnuntain Jumalan palveluksen. Tämä mies ja yli 100 muuta kristittyä haavoittuivat. 85 sai surmansa. Fatu Apollos jäi yksin 9 lapsen kanssa, kun hänen pastorimiehensä tapettiin veitsellä hänen silmiensä edessä. Asraa Bibin äiti tapettiin ja poltettiin tiilitehtaan uunissa. Syy. Hänen oli kuultu laulavan kristillisiä lauluja. 10-vuotias Namrata, palanut pahoin pommi-iskussa. Ly Apao, kiertävä evankelista, 2 vuotta vankeutta uskonsa tähden. Noviana Maleva, hakattu viidakkoveitsellä. Tan Van Truong rukoili vankilassa ollessa. Tuhotun kotinsa rauhaan. Alkoivat ampua seurannut. Päätään kädellään, joten viidakkoveitsi katkaisi väijytyksen lopetettuaan työpäivänsä perua. Kristittyjen asuinalueelle hyökättiin. Vanhemmat, vaimo ja poika jäivät kaipaamaan. Kirkko poltettiin maan tasalle. Tänäänkin kristittyjä pidätetään, vangitaan, pahoinpidellään ja surmataan uskonsa tähden.